Joo. Oh. How? Mä en oo tuudesta. Neljä sisällä. Aa joo, okei. Okay. Omen aalla sitten. Ja sitten toi... Toi Viperkin aalla. Omen kuolla. Ai vittu! Oho! Vittu tää jetti menee. Jetti meidän spawnis. Zucker! Hyvää työtä, saverit! Let's see their jet fight with that wind. Nyt me mennään. No mennään vaikka tänne alle. Aataan helppo heittää puukko syvälle. Mitä? Aataan helppo heittää puukko syvälle. Aataan vähän paikkaa. Oh my god. Menee sinne helposti ja sulavasti. Omen taas. Omen kuollu. Oho. Kukaan ei oikein treidaa tähän. Mulla on okei. Okay. Joo, mulla on ylä. En kato enää ylös. Viper ylhäällä. Viper kuollu. Vaippa Anselmi. Mitä? Kiti maaki. Mä voin ostaa sinulle aasse. Mä otan tää Spectre, mikä okei, joo. Se on vielä parempi ratkaisu. Tosin nyt niillä on aika paljon rahee. No okei, ne saa kolme isoa aset. Kolme isoa kivääri. Minne mennään? Vieläkin alle. Mennään vieläkin alle. Jos se kerran toimii. Shutting them down. Crowded. Ei oo meni tällä kertaa tää ainakaan tullut mun. Kikuskaan tää. Viper kuollu. Mä voisin ottaa hiili. Ai meillä on. Ei meillä oo sakee. Miks meillä ei sakee? Laatuu tänne hakemaan aina pointit. No voi vittu. Voiko sä plänttää? Mä en pystynytkään plänttää tohon kohtaan. Tässä tulee taas. Mä en nähnyt ketään. En mäkään oikee. Ei. We're not done yet, but soon at this rate. Älä vittu jaksa. Vittu tää vittu luovutus perkele oikeesti tässä pelissä. Tässä pelissä kyllä, no okei, mulla ei kyllä mitään mihin verrata, mutta tässä luovutetaan koko ajan. Sulla on silleen, että jos luovuttaa, niin sitten ei voi enää siinä päivän pelaa. No ei sentään, mutta vois siitä joku punishment kyllä tulla. Mä en saa ehkä liian korkealla. Jätti jossain. Jätti puolta. Lasken. Päästä mun takaa. Laitti tyhjä, ruusu. Suakkel. Enemy remaining.
let you live, but that does not compute. Killjoy calls her tech killer. Ai kerttu. Ei Ruusa lasta asettaa tässä sulle tällainen. Kiitos. Saa mitä saa niitä abilite. Tää ostaa. Mennäänkö teille, kun me ollaan voitettu jo kerta, kun me ollaan menty alle? Mennään vaan. Yllätetään ne. No ai tota. Sinne vaan. Mun pitää olla sit se teleportti rangeella. Kertos aika lyhyt nykyään. No voi paska. Laitetaan keltainen. Mulla on ulti jo. Joku voi ottaa ulti. Vittu toi menee just tarpeeksi. Se pyrkele! Mä en näe sit tonne minnekään, niin mä oon katsoa taakse. Joo, no tämä katon taakse, mä en näe tuohon, missä se on. Mitä vittuu? Vittu osuu mun päähän tuon tukeen keskellä. Mikä flikki! Tiedän, mä laitoin sitä kovemmalle, mutta mä edelleenkään kuulu, mitä sä sanoit. Ai, mitä mä sanoin? Ei, vaan toi... Mitä helvettiä? Vanto. Toi vanto. Mm-hmm. Oli flikka aika kova. Juo. Joo, mä en nähnyt tätä taakse, kun mä hyppäsin siihen vitu kontille, mistä mä en nähnyt sit mun kontille. Mennään uudestaan B:lle. Mennään vaan, me ollaan vähän myöhässä vielä. Mitä se haittaa? Ottakaa ulti ormi, se on vapaa. Mennään tosu... Ai... Phoenix jossain. Ylhään? Mä en tiedä, mä en nähnyt seinää tossa. Ei flash ei enää. Takaan tulee joku. Vittu se jetti takana. Se on keskellä nyt. Enemy spotted B. One enemy remaining. Reloading. Se tässä. Mä en vittu nähnyt ketään. Ei oo keskellä. Vaikea. Ei se varmaan tuu. Joo, kaikki ruusun abilit on vaan niinku estänyt mua näkemästä tonne saikin suuntaan. Valli, toi vitu orbi. No ei sentään mun limat. No ei. Jossain kuuluu joku shortti ääni. Koska ne limat on aika litteet. Win, show me where to go. Aika tylsä toi äskenen hyökkäys. Oh! Ei ne ehkä luota. Mulla on näköjään yhden tappaan. Mä asun kaksi väkin jalkaa jollain raattomispreillä. No niin, mä en saa myös assistia, kun te tapoitte Phoenixin. Vaikka supressasit. Mä asun jättiin ruumiin se, ettei siihen 20. ei ku se tekikin muhun. Never mind. Mä en osaa siihenkään. Tää on paljon kiinnostavampi paikka taistella. Joku on sit meni tuohon meidän nestin puolelle, meidän nestille. Mä kuulin Zibi. Ai vittu, mä kuolin. Oho. Joo, mun eka kuolema. Joo, Viperilla oppi. Joo, no, saitin. Mennä tonne. No, en mä pystykään. Joku tappaa sen. Kolme.
Viperin loppi, se on takana. Se on takana. Justine, se on takana. Ei tuolla maassa, ei tuolla maassa, vaan se ylhäällä, taka ylhäällä. Mä en ymmärrä, mitä sanoit. Taka ylhäällä, se ei ole tuolla maassa, on missä katsoit. Se vai, viimeinen tyyppi kailossa niille. On siellä takana ylhäällä. Aa niin, siis siellä minne mä katoin. Ne katsoit tänne maahan. Niinku se on tuolla. Tuo. Kun mä luulin, että sä sanoit mun takana. Mä olin silleen, hä? Eikö tuolla takana ylhäällä? Mä tonne. Ja mä katsoin, että sanoit sun takana. Tai mä kuulin, tuolla takana ylhäällä. Takana, mä olin silleen, hä? Mitä? Tulla sit ulti. Niinpä se onkin. Time to ult. Jääks mä niinku, mihin mä esin tähän? En mä kyllä uskalla. Se ulti tulee kyllä takas. Let's get this done. Mä aggressiivisesti silloin, kun sulle ei oo sitä ultia, ja sit kun saa tulti, niin vaan käy, että lait haisee. Siinä oli kaikki, ketä ampua, ja se ampui minut. Joo, se kansi ulttaa melkein heti, heti alkuun jo. Niin sit ei tuu sitä ultia, et se ottaa se animaatio, et se ottaa te esiin. Sulla se koko ajan. Tuleeko takaa mitään? Mä ajattelin, että olin turvassa, kun te tulit. Me juoksitte kaikki mun edes. Mä ajattelin, että ok, jos siellä oppi, niin joku kyllä ammutaan siinä mun edestä. Mut se ampukin viimeisen. Ai vittu! Kiitos! Mä katsoin just toiseen suuntaan. Mä katsoin just sinne vähän kauemmas. Missä vittu tää sagenpä? Mä en nähnyt sitä vittu kertaakaan teko paska-aikana. Mä lähden metsästää sitä. Teko oikeesti? Tää on unrated, se voisi ihan vittu vaan pushaa. Vittu, ketä kiinnostaa? Onnistuuko se vai ei? Se kykkii jossain. Sillä ei kuitenkaan oppi, sillä on niin vittu vähän rahaa. Ei me löydetty sitä. No niin, niin, mä en tiedä missä vittu se on. Batman, oh man, you're my best friend. Kolme oppia. Jep. Mä jään tähän. Ei se haittaa. Mä jään siihen viime kierrokseen, kun mä laitan odottaa sitä. Aa, no sit mä en jää tohon. Jää, ennen kuin tekoon. Mä menen tähän. No heittää puukon. Aa, oh, saitille! Ai. Mä katsoin nää raftersei. Viper tuol. Lähe. Oho! Ei oikein voi suojaa sua yhtään tuolla, kun mulla on oppi. Taas tää vitu sage! Voi vittu, missä vittu se on oikeesti? Vittu saatana. Spawnissa. Onks se afki? Ja se vaan trollaa vai? Mitä vittu on sitä? Oho. Ehkä. Okay. Mikä vaan? Mä tuun oppi. Mä tuun vaan. Menkää vaan. Mä en halua. Okay. Niin, miksi tulee takaa? No. Mitä vittua?
Hävisittekö siellä midissä vai? Mä tein jettiä vähän damaa. Eikö en mä tehnyt. Mä oon ihan varma, että mä osuin siellä, kun siitä yleensä vertakin, mutta ei sitten. Haippa, mulla voi silti olla opi. Voi silti opi. Et meillä on aika paljon rahaa, mutta niin on kyllä nyt niilläkin. Mä oon Boban kipa. Jep. Näköjään. Keep it cool. That's how you survive. Shutting them down. Lähellekään, ne tulee kaikki täältä. Oh god, sieltä tulee monta. Ne tuli puhkari. Se Viperi kyllä ampui mua kyllä Vandalilla. Mä en tiedä teistä, mutta mua se ampui Vandalilla, mä joudun mennä kyykkyyn. Tii musta 20 damagea Vandalilla. Ne jutkettaa ne kaikki lähtee. Mä ammun täältä ne kaikki tällä. En osu yhteenkään. Ok, mä tuun kans. Mä otan Frenzin. Ja sit mä ultaan, ettei pysty käyttää nyt. Mitä helvetti, se rupes ampua oi kunnolla sen. Ei voi enää, kun mä tapoin jo yhden. Se rupes ampua jollain kunnon aseen, mä vaan vittu saatana ammuin sen. Nyt ei ois ampunut kunnon aseella, niin mä oisin käyttänyt mun frenzii. Missä vittu tää on, tää vipuska? Switching sides. Mä lähdän pistoitu pitkään. Mitä tapahtuu? Mä vittu tiedä. Perse. Jääks se midi? Joo. Kuinka monta kertaa täällä pitää asua? No voi vittu, sä haluu midiä. Mäkin tosta midiä. Se on niinku sheriffi, jos sä käytät sitä headhunteria. Se on niinku sheriffi, että se tekee 55, mutta se tekee 55 kroppaa ihan miltä vaan etäisyydeltä. Ja päässä se tappaa ihan miltä vaan etäisyydeltä kans. Execute. One enemy remaining. Spike planted. Flashbang. Ne beittää meitä, tappaa meitä sen. Hei! Mikä lurjus? Mitä vittua? Ah, mä luulin, että Toastin ampui sen pyssyille. Mä kiersin sen. Tää kutikin on vihreä. Siinä, sä oot sun paskaa ja asiakas. Anna mä tää sun. Ooo, sullakin on turkoosi klassiku. Mäkin haluan marsalle tästä. Joo, saat marsalle. Mä laitan tän puukon tästä. Ei ketään. Spike down B. Oho. Mut kaikki on täällä. You want a piece of this? Juokse vaan pakoon.
Enemy spotted mid. Vittu, mitä vittua? Mä puketin sen perseeseen. Se Bob oli ilmassa, mä ylettänyt mun puukolla. Sitten se vaan hiljaa on vittu saatana laskeutunut mua puukosta pyllyyn. Tai onkin varpaaseen se kuoli. Onko se harvinaisen ihmeellinen... ihmeellinen taistelu. Kyllä. Katsotaan, mikä oli mun paras... Onneksi mun paras round oli vielä kuin ihan normi round, round 4. En mä tiedä, onks tää normi round. Mulla oli toi viimeinen. Tiedä, onks tää normi round.